Tämä on jokakesäinen näky Helsingissä. Auringon kylvyt eivät ole menettäneet kansansuosiota. Siihen on olemassa montakin syytä, muun muassa se, etteivät uimahousut tee eroa herran ja narrin välillä. Toinen on johtaja, toinen yövahti. Ja jos teillä sattuu olemaan mannekiinin taipumuksia, voi uimarannalla saada hiukan sitä esiintymistottumusta. Ja mitä järkeä on pysyä tomuisen lukukammion kätköissä valmistelemassa väitöskirjaa, kun samalla voi saada ilmaista sädehoitoa. Tai ilmaista kuhneammetta. Ja sitten pitäisi saada se siunattu uimataitokin hankituksi. Meitä hukkuu aivan luvattoman monta rapakoihin, jotka uimataidolla selvittää tyylikkäästi. Eräät tulevat uimarannalle hieman selviämään. Toiset tulevat tänne kokeakseen suuren vedenalaisen seikkailun Hans Hassin tapaan. Miksi eräät tulevat, sen vain taivas tietää. Yhteistä tälle kaikelle väelle on se, että otetaan aurinkoa. Siinä täytyy olla varovainen, ettei aurinko sen sijaan ota meitä. Auringon valo ei nimittäin ole samaa valoa kuin minkä saamme aikaan tulitikuilla raapaisten. Siinä on mukana monia erittäin korkeatehoisia säteitä, joita silmämme eivät kykene havaitsemaan. Jos näkisimme noiden säteiden avulla, näkisimme suoraan ihmisen läpi. Ruskettuminen tapahtuu siten, että ruumiimme, kuten tomaatti, ryhtyy valmistamaan suoja-ainetta säteilyä vastaan. Tomaatti punastuu ja me rusketumme. Tomaatti sitä paitsi kypsyy. Toinen auringonsäteiden ominaisuus on, että ne kykenevät tappamaan bakteereja. Säilyketeollisuudessa asetetaan säilykkeet ultraviolettisäteilyn alaisiksi niin, että mätänemistä edistävät bakteerit kuolevat. On täysin mahdollista parantua reumatismista ja monesta muusta pahasta auringon avulla. No otetaan sitten sitä aurinkoa. Sen avulla parantuvat varmasti ihottumat ja monet vaikeammatkin sairaudet, jos niitä sattuu olemaan. Mutta ennen kuin ryhtyy sitä todella ottamaan paljaaseen pintaansa, on mieluummin kevyesti vaatetettuna totutettava keho siihen. Purjehtiminen on muuan parhaista keinoista. Liikkumattomana makaaminen asettaa ihon liian kovalle koetukselle ja aikaan saa verenkiertohäiriöitä. Vasta kun olette tottuneet aurinkoon vähittäismaksulla, voitte laiskotella sen alla. Silloinkin on suojattava aina pää. Auringon säteet kykenevät tyrmäämään vahvankin miehen paljon kuolettavammalla iskulla kuin Joe Louis. Ihoa on monta laatua. On kuivaa, rasvaista ja normaalia. Kuiva kesii helposti, ellei sen luonnollisten öljyjen lisäksi anneta sille avuksi lisää rasvaa. Ja sitten silmät. Aikoinaan oli uskonlahko, joka tuijottamalla aurinkoon tuli sekä sokeaksi että pyhäksi. Jos haluatte nauttia näistä rannan näkymistä, älkää tuijottako auringon valaisemaan paperiin ilman laseja. Vedessä on auringon teho suurimmillaan siitä syystä, että veden pinta heijastaa lisää aurinkoa nahkaanne ja vesi virkistää verenkiertoa. Reippaat leikit ovat muutenkin kehittäviä ja terveellisiä sekä niiden harjoittajille itselleen että niiden katsojille. Uimarannan kansainvälisten kaunotarten ryhmä esittelee nyt uimapukuja, jotka sallivat auringolle vapaat kädet. Tämä neiti on Ruotsista. Ja tämä neiti Hollannista asti. Uimapukunne voi olla koristeellinen tai kilpauimarittaren tapaan tarkoituksenmukainen. Mutta olkoonpa pukunne millaista mallia tahansa,
Tarkoituksenmukaisuudella on tietysti etunsa. Ja tyylikkyydellä omansa, mutta niiltä on tietysti vaadittava, etteivät ne vedä vaaleita henkseleitä selkänne poikki, kuten amerikkalaisissa lastensairaaloissa, joissa merkitään lapsen numero ultraviolettisäteellä hänen selkäänsä. Aurinko on terveyden lähde, josta mielellään nauttii parhaan ystävänsä kanssa. Suomen kesä on niin lyhyt, että aurinkoa olisi otettava jokaisena vapaana hetkenä, ja mieluimmin tietysti siinä asussa, jota hienosti kutsutaan syntymäpäiväpuvuksi. Mutta siihen ei ole tietenkään aina mahdollisuuksia, koska emme pysy ikuisesti siihen pukuun kuuluvassa iässä.